Ja se on morjesta. Ja tervetuloa jälleen uuden videon pariin. Kaikkien näiden kuukausien jälkeen eskortti on pyörillänsä. Stefa säätää aurauksia ja Tapsa rakentaa paisuntasäiliön kannaketta. Ja tulee Helsinkiä. Ja tulee Helsinkiä. Junnilalla siinä on vielä pienet, anteeksi, koko perinalla, niin pienet sähkösulkeiset, kun se vähän noita koelaudan alusia tosta tilkkii ja sitten penkit paikalle. Nytkin vain järjest koitetaan täällä sittoa, että se jää tuonne rattijakselin ympäriin. Mitä koko perna on nysyvää? Lämmityslaitteen putkista on asennus. Ville pistää vaan kartan lukijan puolelle, kuskin on hiki tässä muutenkin. Joo. Ovissa kuulemma jotain pientä heittoa. Ei se loppujen lopu. Hei, siinä pystyy valossa, se oli oikein aika metsevän näköinen. Ei oo paha, tai sun kuva näkyy siitä. Tiukka kitti ja maali päälle. Ja sitten hyvä tulee. Otin meinaan Tavortien kanssa, se on pelannut, se on aivopesty jo. Ja... Mutta kuinka voi sitten maittia jo? Sitä, se on sitä aika paljon sanottu, että... Vähän niin kapris on, että kun se on... Tänne helvetin solkotiin, kun ne pyörä näyttää ihan minkä sattuu. Iso ketola Riitta sanoi jo aikanaan, että Fordi ei ole tehnyt muuta kuin kilpa-autoja. Kosto elää. Täytyykö katkaista meidän ne lattiasta läpi? Täytyykö nää kierretankosta tehdä joku täysmittaisesta? Joo, ja semmosesta, mistä on vähän tonkeella kyljessä pidetty, ettei ihan me sormi, mutta ei ihan me. Toinen puoli tuli läpi. Eskorttiprojekti alkaa olla viimeistä silausta vaille valmiina ja Haapanen täällä teippaa ovia ennen maalausta. Miltä homma on vaikuttanut? Tää on hieno. Ovekin oli niin hyvät aihiot, kun ei niitä tarvinnut kitata juuri ollenkaan, kunhan teippasi ja hiukan karhunkielellä karhensi. Paljonko tuohon, tuossa oli se kilo tuossa etuovessa?
Täytyy hartoksista tehdä saranatapit siihen. Ja niistä hyvät tulee. Auto on siinä nyt vähän niinku viimeistelty useampana ehtoona. Tapsa teki paisuntasäiliön kiinnityksen hienosti siihen ja poikkituet on paikallansa ja muotoutu noihin yläpäihin ja koko pernan sähköt alkaa olla siihen viimeisen päälle hienoissa paketeissa kaikki ja uudet penkit ja vyöt on sisällä paikassaan jo ja eilen siihen Kalle Innanmaa, Tapsa ja Vilpola ja vähän meikäläinenkin siinä neuvomassa oli niin kombinaatiolla toi kepin rustinki vie tois kormunkin tohon juureen taas pisteen. Kyllä se siitä alkaa kulminoitua. Nyt kun siihen saadaan ovet ja luukut paikallensa, niin se alkaisi olemaan siinä sitten, että vähän auton korkeuksien kanssa vielä täytyy katsoa. Nyt taitaa olla vähän niinku peppu ylempänä, niin katsoa että millain noita jousia ja niiden korkeuksia modifioidaan. Täällähän oli kyllä hienot systeemit takapään korkeuden muutokseen, että saadaan siitä rumpattua kori oikeaan asentoon ja vanne asia tässä nyt on vielä sillä lailla mielen päällä, että täytyy vähän selvitellä, mistä siihen vanteita löydetään ja minkälaisia ja mikä siinä nyt sitten on viisain. Pohjamaalaus on suoritettu. Aleksi vetää pienen välihionnan ja pintamaali päälle. Ja käynnissä on tulikivenkatkunen viimeistelytyö. Kiili JP historialliselta Saabin Vanteelta lähtee kohta PF Goodrichia 12 vuoden takaa irti ja jäsen Vilpola pistää ne alle. Villen piti laittaa pyörän poltteja, mutta paikalla jo. Se ryhtyikin tohon sipsien syöntiin. Jaha, joo. Kyllä tulee kaunista. Saabin pellivanteet eteen tulee meikäläisen vanhan rallieskortin jäämistöä taakse pellivanteet myöskin. Kelpaa kun on hiukan voimanpaskaa päässyt siunaantumaan vuosien saatossa. Vauhtaa. Nyt hajoaa sitten renkä. Mutta se pannaan eskorttiin, että täällä hajota. Se on röykkien terovainaa, vanhoja kummeja. Eikö ne sitten pitäisi nousta? Sitä pyörii. Älä vaan paina, saatana menee heti ranteen poikki molemmat. Eräti vaikka, tai ei pienaa, jos kyllä ranteita tarvita. Runkkaamisessa tarvitaan. Kyllä mä se hoidan, jos siitäkin on, että saadaan eskorttiin kummin päälle. Kyllä se joku pyöräyttää eteenpäin vaan, mutta se on liian piukas alaspäin se tappi, se nojaa nyt niin paljon vannetta päin se. Älä saatana. Tällä aikana tästä putoilee pois. Kuin itsestään. Täytyykö räjäyttää se tuolla? Kyllä se paineella menee. Kato, on 3 senttiä rako. No yritikö sä painetta päästään vai? Yritin. Eikö sun nätit alupallo? Se oli vähän kierrettä, vähän on uutta, kun meni vallan paskaksi, kun hitsasi ja maaratti siitä. Voi paska. Onko sulla paska siihen? Ei, ottaa uuden pultin. Ei tää tuppo jää ikinä valmiista hyvehejä. Yksi hitsaa pyörän pultin jenko ja joku saatana selkänsä kääntää. Mä haluan toista puolta.
Ihan helvetitti. On 8 kiloa. Kuuluu. Ne ostan muuta vähän iällä ne kummit. Onks nää 13 tuuman kummit ja 14 vanne? 12 vanne ja 14 pyrkki. Ainoa rohkea tää purkki se on aina 6 kiloa. Hei, kyllä se jo Vanteella on. Ei jo. Paljon siellä on ilmaa ihan oikein? Pannaanko kompura päälle? Viisaaks tää 6 kiloa tähän autoon? Edessä se on ihan hyvä. Taas se 8. Mitä lajia? Viimeisiä vaiheita. Van Hardin säätö suoritettiin äsken, että olisi perä vähän keskellä. Ja takapäätä laskettiin 5 milliä. Niistä oikein ennen tiedä, kun sillä ajaan pääsee noista korkeuksista ja iskareista ja jousista, että mihinkä se paikkansa hakee. Mutta kyllä se ihan ryhdikkää ja hyvän näköinen on nyt sitten muuten. Niin me lyömme ovet reikään vielä ja katsotaan, mitä
tapahtuu. Nyt ollaan eskortissa. Osta heitetään se tulille. Ja lähdetään ajeleen innanmaata kohden. Mennään penkittäen ja katsotaan, että tuliko mitään muutosta moottoriin, kun liikkuu sitä vähän piteli. Niin katsotaan, mitä tapahtuu. Kauhean kura keli täällä vaan merkana. Niin, perille on päästy. Ville köyttää kiinni. Se on oltava meinaan kiinni perkeleesti, kun sitä voimaa on ihan järkyttäviä määriä. On. Ja suuttimien kokoa. Juu, parikymppiä pienemmäksi. Tällä ei maallikon silmään, jos on viritettyä ja täytyy pienentää suutinta, niin se ei kuulosta hyvältä. Juu, ei. Nyt parani jo, mitä siihen tuli? 15 heppaa. Niin, sen verran taisi tulla jo. Mutta toi, nyt on aavistuksen laiha toi maukkaen kohta juuri. Tuossa alkaa mennä tuonne 14,5 nurkille, niin se on tota, se on liian laiha siitä. Niin. Nyt on jo se 6 heppaa enemmän kuin viimeksi. Vääntö on vähän huonompi vielä, mutta toi, mikä Ville nyt oli työstön aihe nyt. Sä äsken sä suurensit, eikö pienensit pääsuuttimia, nyt juu, karva suurennetaan. Juu, ilmoja nyt isunnetaan pääsuuttimia. Tulee hyvä kompromissi. Herhan astissa vaan tota sauhua lykkäämään, en tiedä mikä piru sen tekee. Niin, kyllä se lohkokin siinä vähän paha oli, kun ei niitä sekoitakaan pistetty siksi, kun ajatellaan, että tehdään uusi lohko sinne. Ajetaan tälle ensin toi niin. Ensimmäiset viat pihalle. Niin. Eikä tästä nyt kai pitänyt tehdä mitään 240 heppasta monsteria, kun tästä pitää olla asiakaskyöritysauto. Niin. Mä en tiedä, minkä takia tää aina muuttuu tää homma tällä tässä vauhdissa, että jos ei tuu 220 pyörätehoa, niin toi heti on kauhean pettynyt olla. Niin. Voitetaan vanhoista osista leipua. Mun mielestäni toi 180 pyöräteho on ihan ok jo. Se eikä se ole vielä edes, niin kun se voi siitä vielä hiukan priskaantua toivon mukaan. Nyt on suuttimia ja sytytystä käännelty, mutta on tommonen pieni rötäyspiste tuossa noin, ampuu muutaman kerran aina kesken vedon. Jollain lailla se tota huonontaa sitä aika lailla, kun katsoo käyrä olisi menossa kyllä tuonne 200 hepan suuntaan siinä, mutta toi se ampua proikasi. Me otettiin toi rajoittajajohto irti, jos se siinä jotain kenkkuilee. Nyt veljet säätää nokka-akselin ajoitusta. Ei siinä ole kyllä mitään.
Niin sä aikastit nokkaa nyt. Joo. Nyt on varmaan 20 kertaa säädetty sytytystä ja nokka-akselia ja suuttimia ja. Ja sehän näyttää ihan jopa kohtuulliselta, oikeinkin kohtuulliselta meidän mittapuussa. Eli huipputeho 189 heppaa, vääntö 203. Eli jos verrataan vanhaan, niin newtonit huononi 1,5 newtonia ja teho parani 17 heppaa. Ja jos se nyt lasketaan tosta toi 189 kertaa vaikka 1,17, jos 17% häviötehoa, niin 221. Että mielestäni oikeinkin hyvällinen voimamäärä kyseessä. Vai mitä Ville on mieltä? Ihan ok. Kyllä se meille riittää. Ja rallipyöräkin hiukan vielä. Niin kuin on niillä penkitetty noilla tommosilla, niin mielestäni olosuhteet ja budjetti huomioon ottaen, niin Pekka Lindholmin ja Juuso Innanmaan työ on onnistunut. Vähän se sauhuttaa, mutta en tiedä mikä, mutta kyllä ääntä ja sauhua maailmaan mahtuu. Lisätään öljyä sitä mukaan, kun vähenee, niin se on suht. Ota siitä vaan. Ei siinä sen kummempia. Jälleen legendaariset sanat, peukuttakaa. Tilatkaa kanavaa ja kommentoikaa. Eskortti on säädetty. Moro!